Mikä on politiikan syntien puolintumisaika? Siitä vieraana Teemu Laajasalo, piispa Helsingin hiippakunnasta. Huomenta. Hyvää huomenta. Ja Jari Sarasvuo yrittää. Hyvää huomenta. Huomenta. Lähdetään liikkeelle joko tai kysymyksellä. Tässä on ollut vastakkain Purran kirjoitukset 15 vuoden takaa ja Mikkele Näkkäläjärven kissantappo ja kidutus. Molemmat noin 15-20 vuoden takaa. Kumpi on pahempi teko? Rutto vai kolera? Tuommoinen kysymys. No niin. Se... Ei tohon täyspäinen ihminen vastaa, että kumpi. Vedäppäs Teemu siitä, piispan arvoa. Mä oon tasan samaa mieltä hurskaan ystäväni kanssa. ei ruveta vertaamaan. Ettekö te tosiaan pysty sanomaan, että kumpi, siis kirjoitukset vai kissan tappaminen? Me ollaan täällä parantamassa julkista keskustelua ja asettamalla nämä niin kuin julkisesti johonkin moraaliseen vaakaan, niin se pilaa kaiken sen, mitä meillä on mahdollisuus tehdä tässä keskustelussa. Okay. Mutta kiitos tästä syntien puolintumisajasta. Sepä onkin, niin. Tykkään siitä, jostain syystä pidän siitä ilmaisusta. No mä kysyn sitten toisella tavalla vähän laajemmin tämän kysymyksen, että kun tässä on kaiveltu tosiaan näitä vanhoja tekstejä ja tekoja vuosikymmentenkin takaa, niin mikä niiden merkitys on? Onko sillä mitään väliä? No, mun mielestä se on tietenkin niin kuin selvää. Median tehtävä on kaivaa erilaisia asioita, yrittää saada niin kuin totuutta esiin. Ja välillä totuushan on niin kuin ikävä. Me ihmiset tehdään kaikenlaisia murheellisia juttuja. Ja en mä sitä ajattele, että ikään kuin asioita ei pitäisi niin kuin tuoda julkisuuteen. Mutta kyllä mä oon vahvasti sitä mieltä, että meidän koko yhteiskunnan tavallaan niin kuin moraali ja toimivuus palautuu myös anteeksi antamiselle. Ja anteeksi antamiselle siinä mielessä, että on joku piste, jossa niin kuin syyllisyys ja häpeä niin kuin loppuvat, eikä niin kuin vatkata sitä samaa juttua. Tietenkin on suotuisaa, että synnit nostetaan käsiteltäväksi. Tämä on ihan perusteltua. Sekä Purran tapauksessa että Näkkäläjärven tapauksessa. Mutta sitten me tullaan siihen, että minkä mittaluokan niin kun tämä jatkokeskustelu ansaitsee, että jos meillä ei ole minkäänlaista armeliaisuutta, tämmöistä, jos armo tarkoittaa sitä, että saa jatkaa matkaa eteenpäin. Että on mahdollista, että ihmisestä voisi tulla parempi, kypsempi versio itsestä. Jos meidän ihmiskuva on semmoinen, että ei ole mitään armoa, kato, kun armossa se ajatus on se, että meille ei mitata meidän tekojemme mukaan, varsinkin kun aikaa kuluu. Jos ei tätä ole, niin ei ole mitään toivoa yhdessä eteenpäin pääsystä. Eli totta kai on hyvä, että ne on noussut esiin ja on hyvä, että niistä on keskusteltu, mutta sitten jossakin vaiheessa pitäisi miettiä, että mihin kaikkiin johtopäätöksiin se oikeuttaa, koska me tullaan semmoiseen pisteeseen, että ne johtopäätökset on... Ne ajaa meidät semmoiseen niin kuin umpikujaan, mistä me emme ihmisyhteisönä meinaa päästä ulos. Mutta eikö tässä nyt ole annettu armoa? Molemmat jatkaa normaalisti. Niin, toi on hyvä kysymys, että onko vai että onko myös niin, että semmoinen tietty pitoisuus niin kuin säilyy. Ja se on oikeastaan aika hauskaa. Mä kattelin siis 1600-luvun lopun kirkkokäsikirjassa, jolloin vielä siis jengiä pantiin jalkapuihin. Niin papille annettiin ohje, että häpeä rangaistusten yhteydessä sen pitää sanoa, siis varoittaa seurakuntaa. Että nyt tämä tyyppi kärsii tällaisen ja tällaisen niin kuin rangaistuksia, nyt on sen aika, että me räitää hetki. Mutta se, joka teistä muistuttaa häntä vielä sen jälkeen, on itse suurempaan syntiin syyllinen. Ja se ajatus oli tavallaan se, että sille niin kuin häpäisylle asetettiin joku niin kuin sosiaalinen mittatikku. Ja mun mielestä siinä on aika niin kuin hauskaa, että tämä on tapahtunut muutama sata vuosi sitten verrattuna siihen, mikä tämä niin kuin nykymeno on. Eli tämä on sama kuin, että joka vanhoja muistaa sitä tikulla silmään. No varmasti näin. Ja sitten toisaalta se liittyy ehkä siihen ihmiskäsitysajatukseen, että me kaikki ollaan vähän niin kuin sekä hyviä että pahoja. Martin Luther King sanoo vuoden 57 saarnassaan, että parhaassakin ihmisessä on jotain huonoa ja huonommassakin jotain niin kuin hyvää, joka tarkoittaa, että et meidän täytyy tavallaan niin kuin nähdä myös se, että tämä ei niin kuin ihan puhtaaksi tämä maailma nyt kyllä mene, varsinkaan sillä, että me niin kuin kaveria kovin pitkään kuristetaan. Niin, ja sitten me tullaan tähän, eikö niin, synnin tuntoon, koska ei ole vapautusta niistä synneistä ilman sitä katumusta. Se on niin kuin lähtökohta, että pitää pystyä julkisesti katumaan. Ja sitten kun musta se on jäänyt vajaaksi, tämä katumus, vaikka se on kaukainen
niin kuin tapahtuma, se täysin kelvoton julkinen ajattelu, niin silti siinä on jotain semmoista, mikä estää ihmistä tulemasta tasaiselle ja sanoo, että hei, tämä oli väärin, mä olin huonossa paikassa, mä kadun sitä, voisinko saada anteeksi? Mutta kun se on jäänyt jotenkin pinnalliseksi ja sitten heti perään tulee näitä kummallisuuksia, niin mä mietin, että meidän kulttuurista puuttuu semmoinen terve suhtautuminen omaan virheeseen. Semmoinen psykiatri kuin James Hollis on kirjoittanut semmoisen mahtavan kirjan kuin Miksi hyvät ihmiset tekevät pahaa. Mm. Pointti on se, että meissä on kaikissa se varjo. Ja nyt kukaan ei saa enää puhua Jungista, se on jotenkin dispossa se Jung, jonka keskeinen ajatus oli se varjo, että kun meissä on se, myös se pahuus edustettuna. Jos ei sitä voi käsitellä siinä pelossa, että se johtaa entistä pahempaan rangaistukseen, ja se ei koskaan lopu se niin kuin häpeän eksponentointi, siis se, että se kasvaa. Niin edelleen me ollaan tilanteessa, me ollaan jumissa. Mutta onko tässä selviä kaksoistandardeja, mitä esimerkiksi julkisuudessa käsitellään? Että onko näitä vasemmistolaiset saa helpommin asioita anteeksi kuin oikeistolaiset? Esimerkiksi tuolla liikkuu vanhoja stalinisteja edelleen täysin ongelmitta merkittävillä yhteiskunnallisilla paikoilla. Ei niitä ole, ei kukaan ole kiinnostunut sitä mitenkään. Nyt mitataan piispan päivän kunto. Niin. Se on aina hankalaa, kun ruvetaan niin kuin kilpailuttamaan kärsimystä, että kenellä menee niin kuin kaikkein huonoiten tai että kuka on tavallaan kaikkein syntisin. Mä sanoisin niin kuin helposti yleisellä tasolla, että kyllähän niin kuin jokaisen siinä kohdassa, kun rupeaa niin kuin kaverin virheitä tonkimaan, kannattaisi katsoa peiliin ja muistaa, että hetkonen, mitäs kaikkea itse on tullut tehtyä. Ja tämä varmaan tietenkin koskettaa myös toimittajia ja mediaa, jotka sitten sitä niin kuin, ikään kuin myllyä pyörittää. Mäpä vastaan toimittajan kysymykseen. Mm. On kaksoistandardit, se joka kieltää ne tai väistää kysymyksen. Itse asiassa vahvistaa nyt kaksoistandardeja. On kaksoistandardit. Tämä ei ole reilua. Tämä ei ole yhteismitallista. Ja musta on kummallista, että jopa ne ihmiset, jotka hyötyy niistä kaksoistandardeista, että niillä ei ole niinku moraalista selkärankaa sanoa, että joo, koska me olemme sitä parempaa väkeä. Tämä on... Kyllä ne on olemassa. Ketkä? Stalinistit vai? Esimerkiksi. Ja siis se, miten ministeri Essayah tuossa Lämpiössä kertoi, että miten nämä kaiken hyvän julistajat, miten ne kohtelee näitä pikkasen huonommin koulussa pärjänneitä kansanedustajia, jotka on niinku sen väärän puolueen edustajia. Se ihmiskuva, se semmoinen alentuva, että kieltäydytään katsomasta silmiin tai kieltäydytään tervehtimästä, kun se on vuosikymmeniä jatkunut, niin on se nyt helvetin noloa, että se sama aikaan julistat olevassa heikon puolella, ja sit sun ihmiskuva on täysin armoton. Mm. Mun mielestä kun me vaaditaan niinku syntien käsittelyä, me voitais myös olla rehellisiä. No ja Jari puhuu tässä väkevästi. Ja kyllä mä ajattelen niin, että isoin riski on siinä nimenomaisesti Jeesuksen vertaus Matteuksen evankeliumin 18. luvussa. Palvelija saa niin kuin isosti itse velat anteeksi, sen jälkeen menee kuristaa kaveria, joka on niin kuin tehnyt ikään kuin on pienesti velallinen. Tämä on mun mielestä se riski. Ja varmaan on myös niin, että sellaiseen niin kuin tietynlaiseen uuteen liberaaliuteen sisältyy semmoista niin kuin ihmeellistä lakihenkisyyttä tai puritaaniutta, joka niin kuin samanaikaisesti on pikkusen sokea sille omalle, mitä nyt sanoisin, kasvuprosessin keskeneräisyydelle. Piispa kuntoutui. Mutta onko tämä sellainen ominaisuus, että ei pääse eroon, siis se ihmisten hyveellisenä esiintymiseen pyrkiminen? Mä sanon tuohon heti, ei pääse eroon, koska se on myös yksi osa sitä ihmisyyttä, että totta kai me haluttaisiin meidän omat syntimme niin kuin lakasta maton alle. Sellaista tämä katsotaan. Me ollaan helvetin hurskastelijoita, ja se meidät varsinaisesti syntiseksi tekeekin. Näin. Ei se, että meissä on virhe, vaan se, että me ihan pokkana nyt kuvittelen. Nyt me valitaan sulle kirkko, mihin sä tuut seuraavaksi saarnaan. Mä oon ihan ollut sulla töissä jo kahdesti. En ole varma, saatiinko me vastaus tähän, että kuinka pitkä se puoliintumisaika on, mutta me saatiin, että se on jokin. On olemassa jokin puoliintumisaika. Toivottavasti. Pitäisi olla. Nujerrus ja armo oli Timo Soinin yhden blogin otsikko. No niin. Se on hyvin sanottu. Hei, kiitos tästä. Nyt kello tulee 8, uutiset, sää ja urheilu, ja sen jälkeen vieraana Matti Apunen. Hän nimittäin ehdottaa, että toimittajat kirjoittaisivat juttujensa alle oman puoluekantansa.